Tollanen. Vittu, harjoja. Tämmöisessä kunnossa on uuni. Joo, joo, melkoista. Sitten odotellaan 13 minuuttia. Niin. Tää meni niin kuivaksi, että muutaman kerran joutui vähän lisäilemään vettä tuossa välissä ja vähän sitä mäntysuopaakin lisäili. Tää katsotaan. Ei toi tulos ei nyt kyllä miellytä. Kyllähän sitä nyt paljon lähti, mutta esimerkiksi tää lasi on ihan hirveässä kunnossa edelleen, eli lähtee illalla sitten tämä testiin.